Ja talvenhan tää meni ihan hyvin, mutta nyt tulee kesä ja mä haluan saada tähän useamman eri asian huomioiduksi. Elikkä tehdään kattoikkuna, uusitaan huonekalut, korvataan osia ne läpi ja tehdään muita muutoksia. Eikä turhautumiselta vältytä. Tää lähti irti. Se ei ollut samanlainen. Ruuvit ei tuu tästä läpi. Kyllä operaatio. Ihan ensimmäisenä lähdetään katon kimppuun. Tarkoituksena irrottaa vanha ilmanvaihtaja ja korvata se uudella Rokan passiivisella ilmanvaihtajalla. Ihan sikavaa. Noin. Semmonen. Lisäksi katolla on valmis reikä, johon aion tehdä suurennuksen, jotta siihen saadaan kattoikkunalle paikka. Okei, siinä näkyy starttireikä. Eli kattoluukun paikka. Noniin. Oli hyvä. Eli siinä on vaan peltiä. Mittasin kattoikkunan aika tarkasti ja kieltämättä kuumottavin osuus tässä on se, että pitää porata reikiä ja sahata kattoa. Kuitenkin hyvällä valmistautumisella siitäkin selvitään. No niin. Tässä on niinku ehkä tavallaan se pelottavin osuus, eli metalliterä. Oi että. Se meni ihan täydellisesti. Näin. Mahtavaa. Kun reikä oli valmis, niin kattoon laitettiin butyylinauhaa, joka tulee tiivistämään katon veden varalta. Ja ikkuna ei tietysti ole lasia, vaan se on polykarbonaattia, joka on erittäin hyvä materiaali tähän tarkoitukseen. Se sitten ruuveilla kiinni kattoon, joka painaa itse tämän levyn butyylinauhaa vasten ja pitää sen tiukkana, ettei sinne kosteutta pääse sisään. Tässä on tosiaan uusi ton tilalle. Ruuveja ja pupu. Ristaa tavaraa vasten, niin sen pitäisi aktivoitua. Ja se täyttää kaikki välit, mitä siinä on. Täältä. Tää haetaan siihen. Fuck. Tää on itse asiassa ihan erilainen kuin se vanha. Se ei ollut samanlainen kuin tää vanha, niin ne ruuvit ei tuu tästä läpi. Pitää ottaa happea pari minuuttia ja miettiä uutta lähestymistapaa. Mutta mä joudun vetää lisää reikiä kattoon, koska se ei nyt vastannut sitä, mitä se oli.
näköinen tänne. Jep. Siinä on nyt vetästys sinne ja se painuu siellä, mutta oli kyllä operaatio. Sänkyyn tein reijät ilmankiertoa varten, jotta kosteus ei jää jumiin patjan alle. Lisäksi sänky maalattiin kalustemaalilla. Sitten käytiin vielä ompelemassa seinävaate. Ja hakemassa matto, joka sopii täydellisesti retkiauton lattiaan. Eli siis kyseessä on tämmönen matto, mikä hengittää ja tuntuu aika mukavalta myöskin. Ja ideana, että se tulee ainakin tohon lattian muotoisesti. No niin, mä sain sängynkin siihen. Nyt pitäisi miettiä ratkaisua, että mistä kohdasta vetää maton poikki. Ja sit lisäksi tuolla on pari reunaa, mitkä jää näin. Ja totahan ei periaatteessa tarvitse tonne alle. Et siitä voisi saada ekstra paloja tohon, mutta sitten ei tiedä yhtään miltä se näyttää. Mut hyvä lähtökohta. Hyvän näköinen. Niin, nyt tehdään muutto. Kesämuutto. Ei kirjaimellisesti. Eli seuraavaksi esitellään, mitä ollaan saatu tehtyä. Mun pitää vähän vaan järjestellä ja laittaa kesäkamat sisään ja sit katsotaan. Alright. Ootteko valmiit? Tadaa! Eli mullahan on tullut tänne olohuone. Mulla on tullut tänne uutta valoa, uutta seinäkoristetta, uusia huonekaluja ja kaikkein isoimpana kattoikkuna, josta näkee ulos. Osa asioista, mitä mä halusin tehdä, en ehtinyt tehdä, mutta mä oon tosi tyytyväinen kuitenkin siihen, mitä mä sain tehtyä, ja tää oli niistä kaikista tärkein. Mun mielestä olisi kesällä todella tylsää olla mustassa boksissa ja ei näkisi mitä ulkona tapahtuu, niin nyt näkee. Tän piti aluksi olla luukku, mutta se luukku ei vaan yksinkertaisesti onnistunut. Saanko esitellä kattoluukku? Tässä on uusi pehmeä matto. Täällä on Tokio-valoille en tehnyt yhtään mitään, mutta sänky on valkoinen, se tuo kivaa kontrastia tänne ja tuo myös sitä valoisuutta lisää. Sitten mä löysin tämmösen näppärän valon, minkä saa klipsillä kiinni. Sen lisäksi sen saa tonne takaseinään velcrolla halutessaan. Sekin on tosi hyvä. Ja muuten niin tää pysyy omana käytännöllisenä itsenään, eli mennäänpä vaikka ihan sisään. Niin mennään vaikka tänne uuteen olohuoneeseen. Eli tää oli aika kiva, kun mä tajusin, että tähän mahtuu tuoli. Nyt se saa ottaa koneen esiin ja kun mä istun tässä näin, tässä on valmiiksi tää, mä voin ottaa koneen esimerkiksi tästä syliin. Ja toisaalta mä voin laittaa sen koneen myös tähän. Ja tässä on hyvä myös katsella. Se mikä olisi erittäin kova, jos tähän saisi vielä taittuvan pöydän. Mutta toistaiseksi nyt ei ole tarvetta sellaiselle. Niin täältä tulee aika kiva valo. Kameraan se heijastaa vähän tolleen. Mut siis
täällä on oikeasti aika, jos me laitetaan näihin kunnolla kiinni. Noin. Niin tänne oikeasti tulee aika mukava luonnonvalo tuolta katosta. Tätä mä just tarkoitan, että ulkona on valosaa, mutta mistä sä sen täällä pimeydessä näet? Ainoa on tää kulutusaukko, joka sen kertoo. Ovi, niin paljastuu todellisuus. Pelkällä luonnonvalolla saa näin paljon valoisuutta nykyään tänne. Eli aiemminhan tässä ei olisi nähnyt mitään. Ja nyt täällä on ihan kunnon valo. Tuohon pitää vielä kehitellä joku pieni palanen, että sen saa yöksi kiinni. Ettei halua aamulla saada herätä siihen, että tulee liikaa valoa sisään. Tuossa tosiaan se uusi passiivinen ilmanvaihtaja. Ja sinänsä samat toiminnallisuudet kuin vanhassakin. Ja tuohon tarkoitus laittaa tuuletin edelleen, että se puhaltaa sitten ilmaa poispäin täältä. Näin. Mutta hei, tässä oli pieni maistiainen siitä, mitä saanut rakennettua. Ja varmasti myöhemmin sitten pystyy paremmin näyttää, että miten kaikki toimii. Ja nyt on tosi käytännöllinen. Sain tuohon pienen oleskelutilan ja lisää valoa ja kaiken näköiset muut. Mä en tunnu saavan tätä nyt silleen, että tää lopettaisi tämän niinku pyörimisen. Mä en tiedä, tässä on joku 20 modea. Mä en ymmärrä, kuka on suunnitellut tällaisen. Mutta joo. Mutta tässä oli pieni maistiainen tähän ja katsotaan millaisia reissuja sitä keksii. Mutta hei, mä toivotan hyvää kesää kaikille ja ota ihmeessä kanavatilauksia, jos tykkäsit tästä videosta ja moi moi!